Oho, melkein tippu. Oho. On tuo. Jes, meitä ei tarvi kuule opettaa, kun me syödään saman tien. Jihu. Joanna, vaan niille muillekin. Oho, yksi meni uima. Minä meinaan hukkua. Kato, kun ahnaasti syövät, vaikka ekaa kertaa saavat. Ne on saanut jo. Nämä kolme on saanut. Ja toiki. Äiti! No? Mitä? Huomikko! Ei haittaa. Kahvila. No. Minä menen kupille suoraan. Minua ei tarvitse kuule opettaa. Toi vielä ihan tuot ja noin.